Terve! Käydään nopeasti toi TweetDeckin ajastustoiminto läpi, ja tämä helpottaa sitten niiden twiittien ajastamista niin kuin iltaan ja viikonloppuun, jolloin keskustelu voidaan käydä niiden asiakkaiden kanssa myös silloin. Ja tämä helpottaa myös niin kuin sisältösuunnittelu, eli niitä voidaan jalkauttaa sitten pikkuhiljaa, vaikka sitten viikon alkupuolella laitetaan loppuviikon twiitit, jolloin säästetään hurjasti aikaa. Mut hypätään tähän TweetDeckin ihmeelliseen maailmaan. Eli ensimmäinen askel tietysti on, että tehdään uusi twiitti, eli mennään tuon vasemmalle ylhäälle. Sitten tässä voi valita useamman tilin tai yhden tilin vaan, valitaan nyt yksi tili vaan. Sitten kirjoitetaan twiitti. Ja tämän ajastustoiminnon niin saa käyttöön ihan niin, että mennään tuohon Schedule Tweet-osaan, painetaan siitä, saadaan esiin tämmöinen kalenterinäkymä ja sanotaan, että mä haluan laittaa tämän illalla, eli mä laitan se 19.15 maailmalle, ja jos ei ole tuttu, niin PM on iltapäivä, sitten AM on aamu ja aamupäivä. Ja sitten mennään kalenteriin, valitaan päivä, eli sanotaan, että mä haluan lähettää sen torstaina kello 19.15, valitaan päivä, ja sitten kun ollaan valmiita, niin voidaan laittaa tuosta, että tweet on July 17th. Ja boom. Noin, nyt se on ajastettu. Ja mä tykkään itse siitä, että mulla on toi scheduled tweets, niin oma kolumni. Eli ne tulee tänne, mä pystyn sitten seuraamaan, että mikä lähtee milloinkin. Ja jos nyt huomaa, että siellä on vaikka kirjoitusvirhe, niin sitä voidaan sitten editoida tästä edit-nappulasta. Ja saadaan tämä sama näkymä, jolloin voidaan vaihtaa sitten teksti tai ajastus. Ja kuva tai mitä sitten halutaankin. Eli toi oli nyt ok. Mutta mitä sitten, jos tulee jotain mielenkiintoista vastaan feedissä? Oma twiitti on lähtenyt just maailmalle, eikä haluta niinku just nyt retweetata uudestaan. Niin mitä sitten tapahtuu? No, tuossa on vaikka tuommoinen video. Video on nyt esillä, Kristiina Paju. Lainaamme sinun twiittiäsi, eli Act Now, Act Together. Ja video näyttää hyvältä. Mä haluan retweetata, muuten juurikaan nyt. Niin sen sijaan, että mennään retweet suoraan, niin valitaan edit at retweet. Ja nyt saadaan tämä sama uusi twiitti näkymä täältä. Ja sama setti, schedule tweet. Tämä videot kuulostaa perjantai-hommalta. Valitaan tuosta 18. päivä perjantain. Ja laitetaan se vaikka kello 15.10 maailmalle. Ja sitten vaan tweet on 18th of July, kello 15.10. Noin. Ja nyt näkyy täällä aikajärjestyksessä Schedule Tweets, ja näitä voisit tästä laittaa niin paljon kuin haluaa. Toivottavasti tästä oli apua. Jos on, niin pistä ihmeessä jakoon, ja palataan ensi kerralla uuden tipsin pariin.